Tehmon kohdeturva, Jari Hevonkoski, terve. Olisiko aika kohdistaa huomiosi turva-alan asioihin? Me koulutamme vuosittain eri alojen ammattilaisia niin tuli- kuin turvallisuutta vaativiin työtehtäviin. Meiltä saat tiukan tietopaketin aina pykäläviirakosta keskeisiin vaaratekijöihin ja niiden torjuntaan. Meillä myös turvalaitteiden myynti, asennus, riski- ja turvallisuuskartoitukset. Korin, yrityksen ja vapaa-ajan turvallisuus, kamera, kulun, rikos- ja hälytysjärjestelmät, tulityövartioinnit. Otahan yhteyttä. Tervetuloa Hyvän sykkeen pariin. Tällä viikolla ollaankin täällä Rauman keilahallissa. Ja keilailun lisäksi saadaan terveys- ja hyvinvointivinkkejä sekä tutustutaan viikon henkilökuvaan. Tällä viikolla tosiaan tutustutaan keilailuun. Ja keilailun maailmaa meidät perehdyttää Rauman keilahallin yrittäjä Sami Konsteri. Tervetuloa. Kiitos ja tervetuloa keilahalliin. No kiitos. Mä olen muutaman kerran täällä aikaisemmin vieraillut, mutta ei mikään ihan kauhean tuttu paikka. Joo, kyllä tää on Reilu 2 vuotta sitten uusittiin tosiaan tilat ja uutena yrittäjänä lähdetään mukaan keilahallibisnekseen mukaan ja koitetaan saada Raumalle keilahallibuumi käyntiin ja siltä se ainakin tällä hetkellä tuntuu, että parin vuoden aikana harrastajamäärät on lisääntynyt ja uusia keilaajia saatu lajin pariin. Sulla on itselläkin taustalla keilailuharrastus vai? No joo, 90 vuonna aloitin tuolla Pohjanmaalla kurikas keilailu, sinne tuli keilahalli ja piti käydä pieni paikkakunnan, niin piti käydä kokeilemassa uutta lajia ja se iski niin kovasti sitten, että jääkiekko ja sulkapallo jäi siinä kohtaa. Ja reilu 20 vuotta nyt on lähes asuttu keilahalli sitten kilpailemalla ja nyt sitten muutama vuosi keilahalli yrittäjänä sitten. Oletko päässyt menestymään kilpailusaralla? No joo, juniorin vuosista lähtien oikeastaan parin vuoden päästä, kun olen harrastanut, niin pääsi juniorijoukkueisiin ja sitä kautta sitten aina oma ikäluokan maajoukkueen edustustehtävät oli aina kunnia päästä edustamaan Suomea ja sitten tosiaan miesten maajoukkueeseen asti pääsin ja pelailinkin siellä muutaman vuoden ja siellä varmaan parhaimpana saavutuksena sitten 2003 oli hopeamitali saatiin tuossa yhden parivalikon kanssa ja Malesiassa, että siihen oikeastaan päättyi mun niin kuin maajoukkueen ura pelaajana, että sitten parin vuoden päästä siitä aloitin maajoukkueen valmentajatehtävät sitten, että kun tätä keilailu on nähty nyt niin kuin aika monelta kantilta pelaajana ja yrittäjänä ja harrastelijana ja vähän valmentajana. Niin, kyllä siinä valmentajan aikana kun olin, niin keilailin sitten aika aktiivisesti myös silloin. Ennen kuin tämä yrittäjäkuvio tuli mukaan, niin pelailin vaikka valmentajana pyörinkin, niin tosiaan pelailin, että maailmanranking 3 oli ehkä tuossa 2008 vuonna, niin se oli ehkä parhain saavutus sillä niin kuin koko kautta ajatellen. Ihan hyvin on sitten päässyt menestymään. No joo, ja vähän maailmaa kiertämään niin. Ja muuta. Kyllä se ihan kovaa touhua on niin kuin moni muukin urheilulaji. Onko Raumassa jotain ihan seuratoimintaa? No joo, meillä on täällä semmoinen vähän vajaa parisataa rekisteröityä keilaajaa. Ja ne on niin kuin jakaantunut aika lailla tuommoiseen 6-7 seuraan. Sitten, että siellä on semmoisia pieniä parinkymmenen hengen seuroja. Kyllä löytyy ihan junioriseuroja. Nyt uutena tosiaan tämmöinen junioriseura perustettu, mihin voidaan rekisteröidä ihan vasta aloittelijoita ja heillä on niin kuin koulutusta järjestetään. Ja sitten on vanhoja perinteisiä seuroja, mitkä täällä Raumalla on kauan aikaa ollut. Ja siellä on niin kuin omanlaiset porukkaansa, ketä on 10 vuosia ja nyt sitten vähän vähemmän, niin, tai uusia harrastajia hakee lajin pariin, niin toimii ihan mukavasti. Tämä on ihan semmoinen vireä. Ne, ketkä täällä keilaa, niin on tosi vireätä toimintaa sitten kuitenkin. Ja näyttäisi nyt siltä, että saataisiin pikkusen lisää porukkaa nyt rekisteröityjä puitteissa sitten. No se on ihan hieno kuulla. Tän kuitenkin voi tulla keilaamaan, siis ihan ketä tahansa. Joo, ei tää niin kun koitetaan saada semmoista mainetta pois tästä keilailukulttuurista tai keilahalliharrastuksesta, että tämä olisi jotenkin klubi, johon pitää anoa jäsenyyttä tai muuten. Tämä on tosiaan niin kun muutaman vuoden aikana nyt keilailu muutenkin nostanut suosioita niin kun harrastusmielessä, ihan vapaa-ajan mielessä ja tämmöinen vapaa-ajan vietto mielessä ja sitten ihan kilpailu-urheiluna tietenkin, mutta tosiaan niin tämä uudistus
pari vuotta sitten tehtiin vähän keilahallin remonttia ja muuten, niin tarkoitus nimenomaan on se, että tänne tullaan ihan vapaasti viettämään vapaa-aikaa ja viettämään synttäreitä. Ja sitten myös tosiaan on niin kuin ihan hieno polku täältä. Meillä on hyviä huippukeilaajia täällä ja omasta mielestäni pystyn ainakin antaa jonkunlaisen valmennuspanostuksenkin sitten tuot maajoukkuetason puitteista, niin meillä on ihan hyvät lähtökohdat sitten ihan tarjota kilpaurheilullekin hienot mahdollisuudet sitten. Totta. Että. Sä puhuit siitä junioritoiminnasta, niin kuin nuoret lapset sit voi lähteä keilaamaan? Kyllä täällä nyt on käynyt ihan tuommoiset 3-4-vuotiaatkin käy vierittämässä pallot. Meillä on tosi kevyitä palloja ja sitten tosiaan tämä hallin loppupää, puolihallia on semmoista mahdollisuus, että saadaan ne rännikaiteet tuonne radalle ja sitä kautta pallot pysyy myös radalla, vaikka ne tosiaan 5 sekuntia tuonne keiloihin meneekin. Että vaikka ne vieritetään, tuossa pikkulapset työntää sen tosiaan kahden käden voimalla sen pallon sinne, mutta sanotaan nyt, että tuossa semmoiset, että he pystyvät heittämään normaali heittoa, niin kyllä siinä 6 ikävuoden puitteella, niin ne on tosi virkeitä porukkaa. Tosiaan paljon lasten synttäreitä kun järjestetään, niin sitä kautta moni innostuu. Ja sitten meillä on tosiaan tämmöiset junnukerhot maanantaisen keskiviikko, siis siellä käy tosi pientä nappulaa, ja, mutta sitten käy myös ihan semmoista niin kuin 15-16-vuotiaastakin. Että siitä ikävuodesta lähtien voidaan ruveta harrastamaan. Mutta täytyykin sitten perheen kanssa lähteä keilaamaan, kun on tosiaan semmoinen ala-asteikäinen lapsi. Niin joo, se on varmasti saa mukavaa kilpailuhenkeä ja saa vähän lapset ottaa äitistä mittaa, että kuinka tämä homma hoituu. Hyvä. Lähdetään vähän katsomaan jotain tekniikkaa ja palloja tuosta itsellemme. Joo. Käykää te sillä välin tutustumassa viikon henkilökuvaan. No, varmaan se sitten, kun mä aloitin harrastuksen. Mä tykkäsin uida ja aina mä olin uimahallisempi enemmän kuin missään jäällä tai missään, että mä mieluummin uiko mitään muuta. Vanhemmat ja valmentajat, sukulaiset. Tekniikka, mä en tiedä. No IKM-voitot ja kaikki. Nämä on voittanutkin nämä rollot ja IKM. No, pelaan kaikkia pelejä, käyn Lukon peleissä ja kaikkea. Rauma Lukko. Meiltä löytyy tosiaan vuokrapallot ja vuokrakengät löytyy sitten, ettei tarvitse tosiaan tulla mitenkään varustautuneena halliin. Ja palloja löytyy varmaan jokaiseen käteen, että sitten kun lähdetään katselemaan täältä sopivia palloja, niin näissä on jonkunlainen värijärjestyskin. Jokaiset pallosta löytyy numero ja se kertoo sen pallon painoa. Ja nämä puhutaan semmoista amerikkalaisesta painoluokasta kuin lipseistä. Ja 12 lipsiä tarkoittaa nyt, että kun 10 lipsiä on 4,5 kiloa, niin tämä tarkoittaa, että olisi 5,5 kilon pallo. Ja mutta aika lailla nämä, millä tavalla pallo valitaan käteen, niin se menee kyllä sen mukaan, että mistä pallosta löytyy semmoiset sopivat sormenreijät. Eli sormet, mitkä laitetaan reikiin, niin laitetaan keskisormi, nimetön ja peukalo. Ja ne kaikki sormet pitää mennä ihan pohjaan asti. Niin silloin löytyy se oikeanlainen koko, että jos sä kokeilet näin, niin tää nyt menisi niinku aika lailla hyvin käteen. Ja hiukan se tuntuu, että se painaa, mutta pallon pitää hiukan painaakin, että se sitten kaataa keiloja. Yksi keilo painaa 1,5 kiloa ja sitten kun niitä on 10 siellä, niin se on 15 kiloa se patteri, mikä siellä on, niin ei sinne ihan kevyellä pallolla voi heittääkään. Niin, mutta niin. Kyllä se, niin kuin sanotaan, 6 lipsin pallot, mitä meiltä löytyy, kevyimmät pallot, niin nämä on ihan tämmöisiä kevyitä, että tosiaan 3-4-vuotiaat lapsetkin niin kahdella kerralla vierittää tämmöisiä palloja ihan helposti. Ja kyllä nämä nyt jotakin tuolla kaataakin, mutta ensimmäinen tärkein ominaisuus tosiaan pallon etsimisen on se, että sormet menee hyvin reikään ja kyllä ne sitten aika hyvin tuntuu soveltuvan, se paino menee sitten aika hyvin, että minkä kokoiset sormet on, jos ne on pienet, niin sitten se on myös aika kevyt pallokin sitten. Eli pallo kun on löydetty, sitä ennen on valittu kengät. Me käytetään vähän tämmöisiä erikoisempia kenkiä keilahallissa. Eli niille ei ole ihan sisäpelikengät. Moni tulee sisäpelikenkien kanssa keilahalliin, niin kuin menin itse myös, kun aloittelin, niin sitten ihmeteltiin, että miksi et sanotte, ettei niillä voi keilata. Mutta tärkein ominaisuus keilakengällä on se, että täällä liukujalan pohjassa, että jos me ollaan nyt oikeakätisiä keilaajia, niin meidän vasen jalka on se, joka hiukan liukuu ennen kuin laitetaan toi pallo radalle. Niin se on tärkeää, että se etuosa, niin kuin päkiä nousu, on tämmöistä nahkaosaa, niin se saadaan sillä tavalla liukumaan ja semmoisia niin kuin keilakengät sitten. Ja tosiaan meidän kaikki vuokrakengät on semmoisia, että niissä on tämä nahkapohja kummassakin pohjassa, että tämmöiset
niin kuin huippukengät on sitten semmoisia vaihtoehtoja, että täällä voidaan vaihtaa erilaisia niin kuin välityksiä eri keilaajaa kohtaan, mutta niin kuin kaikissa lajeissa niin on hienot välineet niin sitten, kun ruvetaan huipulla pelaamaan, mutta tosiaan niin kuin vuokravälineet riittää ihan hienosti tässä lajeissa, niin keilahallista löytyy. Alright. Eli nyt kun lähdetään heittämään ja sä olit oikeakätinen keilaaja, niin lähdetään siitä liikenteeseen, että otetaan semmoinen rento lähtöasento, jalat vierekkäin ja avitetaan vähän tälle ei-heittokädellä, niin avitetaan hiukan, ettei kaikki paino ole tuossa heittokäden puolella näin, niin pallo on hienosti tuossa kyljessä, niin ei tämä hirvittävän paljon tässä kropan edessä paina. Ja eikä sinne tarvitse monta sekuntia nyt jäpittääkään. Eli tästä kun lähdetään liikenteeseen, otetaan ensimmäinen askel vasemmalla jalalla, ihan semmoinen, no, niin kuin lähdettäisiin normaalisti kävelemään. Lyhyt semmoinen helppo askel tuohon eteen, jolloin kun me lähdetään vain itse liikenteeseen, sille mitään muuta ei tehdä vielä ylävartalolla eikä käsillä ei muuta. Mutta sen jälkeen kun vasen jalka osuu lattiaan, sen jälkeen lähdetään työntämään kättä, avitetaan tällä ei-heittokädelläkin palloa vähän eteenpäin ja samalla otetaan ensimmäinen askel oikealla. Ja ne on kanssa ihan tämmöisiä tavallisia, kaikki 5 askelta on ihan normaali askeleita, eli me kävellään ihan luontevasti, rullataan tuonne viivalle. Ja tämän jälkeen ei tarvitsisi paljon miettiä muuta kuin antaa heilauttaa kerran pallo selän taakse. Me otetaan ensimmäinen askel vasemmalla, sitten pallo eteen, ensimmäinen askel ja sen jälkeen pallo kun heilahtaa taakse, niin me ehditään siinä ajassa ottaa ne seuraavat 3 askelta niin, että vasen jalka päätyy tuonne yliastumisviivan läheisyyteen ja pallo tulee täältä heilurista. Ja ei meidän tarvitse käyttää voimaakaan siinä. Se tulee sillä ihan omalla heilautuksella. Eli mäkin näytän vähän tämmöisen yksinkertaisen vähän paikalla kävelyn. Eli tyhjä askel vasemmalla. 1, 2, 3, 4, 5. Ja pallo tuli hienosti tänne eteen. Eli me ehditään hiukan pysähtyä itse tuonne yliastumisviivalle ennen kuin pallo tulee tästä. Ja mitä lähempää vartaloa me saadaan pallo tulemaan, se varmemmin se pallo tuonne keiloihin sitten meneekin ja pysyy siinä metrin alueella. Se on 20 metriä pitkä rata ja metrin leveä, niin se on aika kapea rata, että kyllä se aika helposti sinne ränniin tipahtaakin sitten, mutta tätä kautta sitten kun näitä tekniikkaa hiukan heittelee ja yrittää olla käyttämättä voimaa, niin uskomattoman tarkasti vaan ihminen tuonne noita keiloja sitten tiputtelee. Okei. Sä voisit kokeilla tosiaan kun heiton. Lähdetään radakoittaa. Tärkeimpänä ominaisuutena tuohon nyt sitten, että millä tavalla se saadaan se pallo lähtemään kädestä mukavasti irti, on nyt se, että kun me heitetään tonne suuntaan, niin meidän peukalokin osoittaa suoraan eteenpäin. Okay. Silloin se lähtee parhaiten irti. Nyt jos meidän peukalo mennään vaan niin heittämään eikä mietitä yhtään mitä käsi on, niin välillä peukalot osoittaa vasemmalle, niin ne on niitä heittoja, kun ne jää vähän peukaloon kiinni ja sitten mennään ränniin jo suoraan. Elikkä pidetään peukalo kohti keiloja, niin pallo irtoi hienosti kädestä. Okei, me lähdetään koittamaan nyt muutama heitto ja käykää te katsomaan vinkki, mikä tulee hoitopisteeltä. No keilailuhan on tietystikin sellainen laji, ettei sitä voi harrastaa vauvasta vaariin. Voi tosiaankin ihan ikäihmisenäkin keilata ja aloittaa keilaamisen, että se ei ole millään tapaa niin ikäsidonnainen laji. Fyysistä kuntoa keilaaminen kehittää kyllä aika huonosti, että se on jos haluat kehittää verenkiertoelimistöä, niin kyllä täytyy kyllä harrastaa vähän erilaisia lajeja sen lisäksi. No keilailuhan on tarkkuuslaji. Se vaatii tietystäkin koordinaatiota, että saat keilan tai pallon menemään tarkasti sinne keiloille. Keskittymiskykyä, että tulee hyvä tulos tietysti, mutta jonkun verran fyysistä voimaa, mutta enemmänkin koordinaatiota se vaatii, käsisilmä koordinaatiota. No keilailussahan sen omalta tavallaan sen fyysisen, vähän että se ei rasita fyysisesti hirvittävästi, niin siinä tulee suoranaisia urheiluvammoja vähän. Mutta keilailussa tulee taas rasitusvammoja paljon. Kun toistomäärä lisääntyy, niin tulee heittokäteen ongelmia, tulee olkapää, kyynärvarsi ja sitten tulee tämä etujalka, niin sanottu tukijalan rasitusvaivoja. Niitä tulee jonkun verran. Sen takana on tuhansia tutkimustunteja, alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa, ennaltaehkäisevää turvallisuutta.
Nopeutta, nopeutta, nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Eli nyt kun lähdetään liikenteeseen, suurin piirtein kun täällä on tämmöisiä pisteitä tässä radalla, ne ei ole mitään vahingostulleita, mutta tosiaan ensimmäisen pisteen tästä, niin tässä on ihan yleisesti ottaen sopivin paikka lähteä liikenteeseen. Okay. Että kun me ruvetaan tuosta soveltamaan sitä viittaa askelta tuonne viivalle, niin me päädytään aika hyvin sinne oikeaan paikkaan, eikä tule yliastuttu ja heittoa se harmittaa. Tietty, jos me astutaan ylitten, niin joo, jos tulee kaato, niin se on nolla heitto siinä kohtaa. Okay. Nyt tosiaan otat sillä vasemmalla jalalla sen ensimmäisen yhden tyhjän askelin, jolloin ei tapahdu mitään muuta. Sen jälkeen vähän niin kuin luontevasti työnnät sen oikein käden eteenpäin ja samalla otat ensimmäisen askeleen oikealla ja annat homman niin kuin rullata. Ja katsotaan mihinkä se pallo. Tätä on vaikea harjoitella. Pallo painaa kuitenkin sen verran, niin sitten ei pysty harjoitella niin yhtä osa-aluetta tällä tavalla niin, kerralla, vaan siis on niin, niin sanotusti rohkeasti hypättävä uimaltaan se ja antaa pallo ja sitten ruvetaan korjaamaan. Niin. Harjaantumista vaan vaaditaan sitten hiukan niitä, mutta nyt niin kuin tosiaan tekniikan puolesta, niin se, että et sä käytä niin kuin voimaa, että nyt tulee vaan just, että kun on joutunut miettimään askeleita, sä oot joutunut miettimään lähtökohta, kuinka koska laitat pallon liikkeelle, tulee monta asiaa, mitä joutuu miettimään, niin se on tämä alku on usein vähän tämmöistä, mutta sitten kun huomaat, että siellä pari heittoa lähti välissä tosi hyviä, jolloin se lähti ihan itsellään ja pysyi radalla ihan kevyesti, ettei ollut mitään ongelmia, niin kyllä se sitten kroppa tietää, koska se lähtee se heitto hyvin ja rupeaa sieltä kautta, että heittoa tulee useammin. Että tätä ei opi 5 minuutissa. Nyt tuntuu, kun on parikymmentä vuotta harrastanut, niin nyt rupeaa tuntumaan vasta siltä, että nyt tästä hommasta vähän niin ymmärtää oikeasti jotakin. Joo. Ei mitään, me jatketaan täällä heittelyä. Käykää te katsoa hoitovinkki. No, tavanomaisissa nuhakuumeissa, jossa paikat vähän särkee ja on jonkun harvan päivän kuumetta, niin riittää se, että ollaan kuumettomia ja lihakset ei särje. Ja tämmöisiä terveitä päiviä on ollut 3-5, niin voi aloittaa alkuun mielellään vähän kevyemmän liikunnan, mutta jos kaikki tuntuu hyvältä, niin piankin palata reippaaseen harjoitteluun. Mutta jos on influenssa, tauti, joka on paljon kovempi tauti, jossa kuumejakso voi olla 1-2 viikkoa, niin suositellaan usein monen viikon taukoa ennen kuin rasittavan paliikuntaan syytä ryhtyä. Jos puhutaan, mikä on täydellisen toipumisen rajat, niin se on joskus aika vaikea määrittää, että meillä on tämmöisiä virustauteja, jotka voi kestää välillä viikosta toiseen ja jopa kuukausia. Ja huonolla tuurilla, jos samanaikaisesti voimakkaasti urheillaan, niin tiedetään, että riski sydäntulehduksiin on olemassa. Ja sen takia pitää yleensä ihmisen tuntea, että hän on terveessä kunnossa, että ei enää sairauden oloa ole. Tämä oma tuntemustaso, se on hyvinkin keskeinen seikka. Pysytäänkö viivallakaan? Pysty. Sulta tuli heti joku kierre mukaan. Jollain tavalla nykypäivänä kuuluu tuohon lajiin, että noillahan on sitten niin kuin hallinpalloilla, se ei ole oikein mahdollistakaan.
tehdään. Et nykyään sitten tietenkin, tai aina on tehty se, että kun tehdään oma pallo, ja jokaisella kun oma pallo, ketä vähän aktiivisemmin harrastaa, niin pallot porataan ihan omien sormien ja mittojen mukaan sitten. Mm. Ja se ote siitä pallosta on ihan totaalisesti erilainen, mitä hallin pallo sitten. Ja sillä tavalla me saadaan pallot pyörimään eri tavalla. Ja sen lisäksi pallot on pinnaltaan vähän kitkaisempia ja pallon sisällä oleva painolaatat avittaa myös tuota kiirteen tekemistä. Et se monta ihmistä vähän ihmetyttää, kun tuo hallin tulee, että mitä se pallo tuommoista tekee. Se menee ränneä kohti ja se tulee hirmo koukku sille, mutta se tosiaan. Ja huippukeilailu nykyään niin kuuluu aika isona osana tämä kierrekeilaaminen kuitenkin. Kolahtihan ne kaikki pois. Sitten täytyy tuulettaa. Se kuuluu vasta sinne loppuhuipennukseen sitten. Aha, niin ettei joka kaado jää. Ei, joka kaado. Se on pitkä turnauksia, jos joka kaado joutuu tuulettaa, niin tuo pari päivää kun keilaa, niin se tulee turha huuto. Saisi tuulettaa koko ajan. Totta. Mutta se on varmaan myöskin niin, että sit rentoutuu helposti, kun pelaa. No kyllä, se nimenomaan kilpakeilaaminen sillä tavalla, niin kun siihen sen takia, kun keilataan kilpailuita, niin siihen tottuu sitten, että kohta sitä rupeaa nauttimaan sitä tilanteesta jo. Niin se ei sillä tavalla ole niin iso juttukaan sitten, kun rupeaa kilpailemaan. Ja se tosiaan se rentous monesti, tämäkin niin alku on hankalaa, kun aloittaa ensimmäisen heittoja ennen kuin rupeaa löytymään liikeradat ja muuten, niin siihen menee hetken aikaa sitten, että rupeaa niin homma luontaamaan. Joo. Ja täälläkin on vissiin hohtokeilaus ja muut viikonloppuisin. Kyllä se on, kyllä se on tosiaan perjantai-lauantai-iltaisin järjestetään hohtokeilailut iltaan, niin se on nyt, voisi sanoa, niin tämä mennyt syksy oli tosi hyvä. Siinä mielessä kyllä perjantai-lauantai-illat oli ihan täynnä koko ajan ja tammikuu on vähän hiljaisempi aika yleensä, mutta nyt on ollut ihan mukavasti nyt tammikuuskin porukkaa sitten, että niin kuin sanoin, niin on uutta harrastajakuntaa löytänyt halliin. Ja kyllä me niin just toivotaan sitä, että halli kun on vähän viihtyisemmän oloinen, niin täällä voi tulla ihan viihtymään ja viettämään aikaa muutenkin sitten. Että ei tarvitse välttämättä keilatakaan, että meillä löytyy tietty viljelypöydät ja muutkin tuosta. Mutta se vähän kuuluu nykypäivän niin keilahalli, niin se ei enää ole ehkä pelkästään keilahalli. Se on enemmän semmoinen niin viihdekeskus, että sinne voi tulla viihtymään tekemään muutakin sitten. Mutta siinä lomassa sitten tietenkin keilataan enemmän tosissaan tai vähemmän tosissaan. Sekin on kuitenkin suosittu, niin varmaan radan niin kuin varaus etukäteen kannattaa. Joo, kyllä se toi varsinkin viikonloppuisin niin on tosi, tosi ahdasta, mikä on tietenkin hallin kannalta positiivinen asia, niin ennakkovaraus kannattaa aina tehdä, ettei tässä on niin kuin monessa muussakin hallissa on käynyt niin, ettei enää välttämättä kahta kättä heittää, vaan tullaan, että mä meen vaan tuosta radalle. Se voi ollakin, että halli on täynnä sitten, niin, mutta noin niin kahta kättä heittää muuten voi tulla, ettei tarvita muita vehkeitä. Mutta tosiaan ennakkovaraus, joko puhelimitse tai netin kautta pystytään tosiaan varaamaan nykyään oma rata jo sillä tavalla, niin se on helppoa sillä tavalla. Tietää ainakin varmasti pääsemänsä keilaamaan sitten. Että varsinkin noin perjantai-lauantai-pohtokeilailuajat, niin ne rupeaa täyttymään tuossa niin kuin keskiviikkona viimeistään. Sitten puhelin rupeaa soimaan ja perjantai-aamupäivällä soi sitten tiuhaan tahtiin. Et vielä pääsis. Niin. Näinpä. No niin, kiitos. Tämä nyt ei mennyt mun osalta ihan hirveän hyvin. Mä oon ollut parempi aikaisempi kertoin. Joo, niin ne kaikki aina sanoo, että viimeksi mä heitin paljon paremmin, mutta se on selvä asia, kun tässä joku höpöttää vieressä, niin ei sitä aina niin mukavaa. Sen takia koitetaan aina välillä, kun on uusia keilaajia ja tulee lajin pariin, niin käydään antaa muutamassa tipsiä ja lähdetään sitten pois, että saa kaveri harrastaa rauhassa. Ja kyllä ne sitten niin kuin sanotaan, rohkeasti pitää tulla kysymään apua. Keilahallissa löytyy muita keilaajia, jotka mielellään neuvoo, henkilökunta neuvoo muuten, niin kyllä niin kuin edellytykset siihen, että pallo pysyy radalla, niin kyllä siihen paljon apua löytyy sitten. Joo. Sanon vielä tähän loppuun, että millä varusteet kannattaa lähteä keilaamaan. Kengät saa ja pallot saa, mutta kengät ja pallot saa täällä, mutta kyllä toi nyt sanotaan sillä tavalla, että itse en tykkää farkuttialassa keilata ollenkaan. Että se on kuitenkin sen verran se loppuasento ja kaikki muut, että se vähän venytetään, niin kyllä farkuilla paljon keilata varsinkin, kun on löysty, mutta ihan semmoiset niin kuin verryttelyvaatteet ja muuten ihan semmoiset verkkarit mukavat, missä tykkää olla. Missä muutenkin tykkää olla, niin se riittää. Ei se sen ihmeellisempää sitten ole, että pukeutumissääntö sitten kilpailutilanteessa on ihan, koitetaan tietenkin pitää sitä, että pitää olla kauluspaita ja suorat housut, kun miehet keilaa sitten. Että tietenkin se on ihan kivan näköistä, ettei siellä ole ihan kaikilla minkä näköisiä verkkareita tahansa tai farkkuja, että pidetään semmoiset säännöt kiinni. Mutta semmoiset, millä tykkää muuten olla, niin
voi tulla keilaamaan ihan mukavasti. Lyhytjäinen paita riittää, pitkähiäisellä tulee aina kuuma ja hiki sitten. Eli kyllä tämä ihan urheilustakin käy sitten, että kyllä tässä hiki tulee kuin yksin takoo tuossa tunnin verran. Ihan varmaan tulee. Niin. Joo, ei mitään. Kiitos sulle. Ja tervetuloa harrastamaan. No kiitos. Varmasti tullaan koittamaan ainakin sitä perhekeilausta. Joo.